ja päivän vieras on Christian. No mitä Christian on tehnyt? Christian on kävellyt Suomen pohjoisemmasta pisteestä eteläisempään pisteeseen. Jää ihmeessä kuuntelee, mitä Christianilla on sanottavaa tosta matkasta ja mitä muuta kaikkea siinä tapahtuu. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot Khan Vision Podcast. Check it out. Alright, ja tänään meillä on vieraana. Mikä sun nimi on? Christian. Christian. Ja sulla on tosi mielenkiintoinen sukunimi. Mutugalge. Okei. Okay. Se on singalesiksi tarkoittaa helmeä. Tai siis Mutugala on helmi. Ge on vähän niinku nenpääte. Ja siihen se mun singalesin taito sit vähän niinku rajoittuu. Mä mietin, että mikäköhän on banglaks on helmi. Mä en oo ihan varma. Timanttihelmi, mutta joku joku ML, okay. Joku samantyyppinen, mutta viitin sanoa mitään, sit kaikki dumaa sille. Niin. Minkälaisen käsityksen jengi saa, että mä en osannut omaa kieltä. Niin. Mut joo, meillä on yhteinen kaveri, jonka kautta me tutustuttiin, ja se ei esitellyt sua yhtään sen pahemmin. Se vaan sanoi, että hei, mulla on kaveri, joka on kävellyt Suomen poikki tai Suomen läpi. Sitten mä olin silleen, okei, haluatko haastatella? Mä olin silleen, totta kai. Ja mikä sai sut kävelemään Suomen läpi? No yhdellä sanalla varmaan, että hulluus. Joo, mä olin silleen, että et sä voi olla normaali ihminen, jos sä haluat kävellä Suomen läpi. Ihan oikein ymmärsit. Mä sen enempää saa tarkemmin kuvalla kuin, että sain viime vuonna sen idean ja tänä vuonna päätin, että nyt mä sen nyt toteutan. Okay. Viime vuonna olisi pitänyt jo toteuttaa, mutta oli vähän silleen auki opiskelu- ja työjutut, niin sitten mä ajattelin tänä vuonna, että no, et nyt mä sen toteutan, että mä en jää niinku odottamaan. Mikä sut inspiroi tohon hommaan, tai mistä se ajatus lähti? Ai vitsi, kun noin, vaikka mä oon vastannut yli 15 kertaa näihin samoihin kysymyksiin, niin aina tää kysymys on silleen, että sit mä ollaan vaan miettiä, että no hei, että miksi ihmiset tekee ylipäätään, mitä ne tekee? Yleensä se on pakko, koska on pakko. Se on yleensä se kuinka moni ihminen tekee jotain, koska haluaa, koska voi. Mm. No, mä tein tämän, kun mä sain idean, että mä haluaisin tehdä, ja sitten mä lähdin, koska mä voin. Mutta aina haetaan semmoisia niinku, tavallaan järkikysymyksiä, jotain ilmastonmuutosta, jotain niinku, semmoisia tosi itseä suurempia tavoitteita. Joo, totta kai mä otin noita tommosiakin juttuja tähän mukaan. Mm. Se peripohjainen, tai siis se tärkein niin kuin syy oli varmaan vaan se, että mulla oli vaan semmoinen fiilis, että mä haluan tehdä tämän, että musta tuntuu, että tää tulee aukaisemaan semmoisia uusia ovia elämässä. Ja ulottuvuuksia. Joo, että mun pitää vaan tehdä tää, mä en tiedä mitä se tulee pitää sisällä, että mun pitää vaan kävellä, kun musta tuntuu, että sit tulee ihan hitommainen seikkailu. Ja kyllähän siitä tuli sitten. Törmäsit sä johonkin petoeläimiin tai tällaisiin, tai ylipäätänsä millainen se reissu on? Okei, että sä lähit niinku kotoa ulos. Oliko sulla jo reitti mietitty vai? Ei, mä otin bussin Rovaniemelle, sitten Rovaniemet Nuorgamiin. Okay. Mä aloitin Nuorgamista kävelle kotiin. Onko se niinku pohjoisin piste Suomeen? Joo, se on Suomen pohjoisin kylä. Kylä, okei. Okay. Kävitsä siellä ihan rajassa silleen, että okei, okay, touchdown ja sit siellä. Mä olin Norjan puolella yötä. Okei. Okay. Et 200 metriä Norjan puolella oli se mun eka majoituspaikka. Eli Suomen, se on niinku lähtöviiva, se Suomen raja. Joo, sieltä. Joo, se oli Suomen rajalta lähin. Vihelsit sä pilli itsellesi. En ihan silleen. Mutta joo. Henkisesti. Henkisesti. Mitä varusteita sulla, mitä sä valmistaudut siihen? No mä laskin, että missä kohtaa mun reitillä, tai siis alustavalla reitillä, missä kohtaa siinä on niinku kauppoja. Ja sitten mä laskin, että paljon mä tarvin kaloreita suunnilleen. Mä laskin vähän yläkanttiin. Reppu oli vähän kevyempi, mitä mä ennakoin, että maksimissaan tulisi olemaan. Mä ajattelin, että se tulee olemaan joku 20 kiloa ehkä maksimissaan, mutta se alkuvaiheessa oli 7-18. Ja sitten vähän yläkanttiin just ne kalorit. Mä laskin, että mä varaudun siihen, että 4000 kaloria menee. Ja sitten mä ostin aina kaupasta sen verran, tai en aina, alkuvaiheessa ostin sen verran ruokaa, että mä niin kuin pääsen Nuorgamista inariin asti. Yeah.
koska siinä on, no joo, Utsjoen kirkonkylään on tietenkin kauppoja, mutta siinä on kuitenkin Utsjoelta Inariin joku, olisiko siinä yli 100 kilsaa, niin siinä pitää sitten olla tarpeeksi kaloreita repussa, että selvii. 4000 kaloria, sä sanoit. Mä laskin, että 3800 semmoisen laskurilla. Joo, about 4000. Joo, mä sitten vähän yläkanttiin pistin sen. No, millaista sapuskaa sä niin kuin söit? Tai mitä tähän 4000 tai 3800 kaloriin kuuluu? Tosi paljon suklaata, energiapatukoita, pähkinöitä. Mm. Ja sitten ehkä noiden lisäksi jotain. No, mulla oli alkuvaiheessa tortillalevyjä ja sitten maapähkinävoita. Ja sitten mulla oli myös niin kuin pestoa. Mutta siis se oli huono valinta. Että mä en halunnut semmosia painavia purkkeja ottaa mukaan. Se oli... Niin. Mä heivasin alkuvaiheessa se pestopurki jonnekin pois. Ja, tai se maapähkinä voikin jäädä jonnekin. Ja sitten tietenkin tortillalevyt menee aika nopeasti huonoksi. Ja no, siinä alkuvaiheessa mä huomasin muutenkin, että sain sen verran apua paikallisilta, että en mä Ivalon jälkeen enää jaksanut niin tarkasti laskee kaloreita. Niin siinä tulee semmoinen tietynlainen käsitys, että okei. Joo, vähän suunnilleen laski, että kuinka paljon tarvii. Okei, kaksi kysymystä. Yksi, paljon sulla meni rahaa tuohon koko reissuun? Ja toinen, kuinka kauan toi kesti, toi kävelymatka? Kävely kesti 78 päivää. Okei. Okay. Eli 11 viikkoa. Ja rahaa meni, ajatus, mä laskin sen just vähän aikaa sitten. About it. Siinä meni joku, olisiko se 1400? 1400. No ei silleen paha, jos miettii, että 11 kuukaudessa, jos sä oot käyttänyt 1400. Viikossa, 11 viikossa. Viikossa, no silti ei se ole niin kuin paha määrä. Ei ole, ei ole. Että se on... Edullisempaa kävellä vai olla kulkuri, kun asuu jossain kaupungissa? No melkein. Että jos on raha-ongelmia, niin hitto, lähtekää kävelemään. Eiks niin? Kyllä. Sitten on vähän muita ongelmia sen jälkeen. No ei, haasteita ylipäätänsä. Kellä nyt ei ole ongelmia. Ajatellaan silleen, että ehkä liian monimutkikkaasti silleen, että okei, en mä voi tehdä asioita, miksi sä et voi. Että me keksitään omia esteitä, mitkä on ylitpääsemättömiä ja niin edelleen. Joo, ihmiset miettii ihan liikaa. Niin kuin varmaan tämän kävelyn suhteen suuri osa ei edes lähde miettimään tämän toteuttamista, kun miettii alun perinkin, että tämmöinen etäisyys on niin kuin ihan liian pitkä kävellen. Mm. Ja sitten jos ajattelee, että no okei, jos mä lähtisin, sit tulee kaikki niin kuin ajatuksia, että no miten mä syön, missä mä oon yötä, bla bla bla. Tuommoisia ihan turhia juttuja. Varusteet vielä. Ei, ennen sitä. Myit, niin kuin irtisanoisit sen sun kämpästä, et varmaan, kun se oli vain 11 kuukautta. Viikkoa, sori. Miksi mä ajattelen kuukautta, koska mun mielestä on niin iso matka. 11 viikkoa, sori. Ei, mä oon asunut 2 vuotta nyt vanhemmilla. Mä oon köyhä opiskelija, yrittäjä. Mä en tiedä, miksi yhteiskunta katsoo sitä aina niin kuin negatiivisella tavalla, että jos joku asuu vanhemmilla. En minä tiedä, kattokaa. Niin. Totta kai, mutta sä oot kuitenkin sellainen niin kuin henkilö, jos tulee mieleen, että sua, tai sille totta kai meitä aina kiinnostaa ympärillä olevien ihmisten mielipiteet, vaikka kuinka paljon me sanottaisiin, että me ei kiinnosta. Että ei kiinnosta. Syy, miksi meillä on tietyt vaatteet tai vaatteet ylipäätänsä. Toiset ehkä enemmän kuin toiset. Mutta mun mielestä on hyvä asua vanhemmilla sen takia, varsinkaan jos ei tarvi niin kuin muuttaa. Et aina pitäisi miettiä asioita, että tarviks mä oikeasti jotain. Mm. Tarviks mä uuden imurin, tarviks mä uuden pesukoneen, tarviks mä uudet vaatteet ja niin edelleen. Niinpä. Ja sitten myös sekin, että siinä samalla kun asuu vanhempien kanssa, niin sä pidät huolta sun vanhemmista, sun vanhemmat pitää huolta susta. Se on yksi asia, se on hengellinen tai henkinen tuki on ehkä semmoinen asia, mitä niin kuin monet... Niin kuin, varsinkin tässä yhteiskunnassa, missä ei tarvita periaatteessa niin perhettä, että yhteiskunta huolehtii susta, niin unohdetaan, että on kuitenkin se henkinen puoli. Joo. Ja yksinäisyys ja tällaiset asiat, niin kuin, mitä ei tule heti mieleen. Mitä? Kaikki mitataan yleensä rahalla. Joo. Ja mäkin mittaan rahalla, että kauan sulla kesti toi matka ja niin edelleen. Niin. All right. Mitä kaikkea... Tai haluatko sanoa vielä tohon jotain? Sori, mä aina puhun tämän päälle. Se ei tule mieleen. Okei, mutta mä haluaisin kysyä vielä, että mitä kaikkea sun matkalaukkuun kuuluu muu kuin sapuska? Sapuska sä yritit kuitenkin syödä silleen, että varmaan et sulle ei jää mitään ylimääräistä kannattavaa. Joo, no alkuvaiheessa mulla oli aika paljon, ehkä vähän liikaakin. Mutta mieluummin liikaa kuin liian vähän. Joo. Eli mitä muuta siellä oli vai? Joo, vaatteet, varusteet. Aloitetaan vaatteista. Joo. Monta pari sukkaa sulla oli? Olisiko mulla ollut just joku
7 paria alushousuja sukkiin. Mm. Sitten mulla oli 1 pitkät housut, 2 tai 3 shortsit aluksi. Ja. Sitten varmaan 3 tai 4 T-paitaa. Mm. Ja sitten huppari ja 1 pitkä paita. Okei, sulla ei ollut takki. Mulla oli tuulitakki. Tuulitakki. Ja sä lähit mihin aikaan vuodesta? 19.5. eli toukokuun lopussa. Okei, no säät oli vielä ihan hyvät. Oliko sulla jotain hyttyssuihketta ja tällaisia? No mä otin hyttyssuihkeen, mutta eihän sitä niinku tarvinnut ekaa kuukauteen. Okei. Ja, mä en tiedä, millaiset on landilla tai tuolla kehä 3 ulkopuolella. Joo, okei. Okay. No siis Lapissa oli vielä kylmä. Okay. Siellä oli vielä pakkasen puolella niinku yöllä. Mm. Ja päivällä oli... Se vaihteli 5-10 astetta siinä ekan kuukauden aikana. Okei, oli siinä muutama hellepäivä, mutta ekat 2-3 viikkoa ainakin oli sille aika kylmää säätä. Sulla oli 1 reppu? Rinkka, joo. Ei siellä kauheasti voi niinku... Yhdellä repulla pärjää. Joo, vähän niinku pakko, että ei siellä niinku mitään matka. Ostit se jostain varustelleekasta sellaisen armeijan? Ei ollut varaa ostaa mitään uusia tavaroita. Tämä on hyvä. Mulla mä tykkään. Minimalismi. Mulla oli mun oma vanha rinkka, mutta mä jouduin sitten sen 3. päivänä vaihtamaan. Mä sain sitten yhdeltä paikalliselta sen rinkan lainaa. Okei. Okay. Palautit sen. Mikä? Sen rinkan sitten. Eikö siis se tulee jossain vaiheessa tänne, niin okay. Cool. Me vaihdetaan se. Yeah. Mut jotenkin se mun rinkka oli vaan ihan... Tosi hirveän oloinen, niin kuin just tästä kohtaa ne hihnat meni silleen, että se oli niin kuin ihan tuskaa kävellä sen kanssa. Missä sä asuit? Tai yövyit? Mä olin välillä teltassa. Olisiks mä ollut ehkä suunnilleen 2 viikkoa tai vähän alle. Olit sä niin kuin metsässä vai ihan tien varrella? No jonnekin metsää tien varrella. Mutta sitten enimmäkseen mä olin kuitenkin ihmisten luona. Okei. Okay. Että mä sain niin kuin... Suurimman osan noista öistä majan paikan niinku paikallisit. Varmaan joku ehkä 55 yötä. Nice. Ainakin yli 50. Okei. Okay. Ja yleensä mä laitoin johonkin paikallisiin puskaradioihin kommentti, että hei, että tämmöinen projekti, että jos joku haluaa auttaa, niin pistäkää viestiä. Ja yleensä sitten siellä tuli aika paljon niinku tarjouksia, että hei, tuu tänne. Että tänne voi tulla ja niin, no, aika hyvin tolleen. Sä tutustuit tosi paljon niin kuin paikallisiin ihmisiin. Joo, mulla on nyt, mä laskin just mun lista, oli siinä listalla jo yli 110-120 nimeä suunnilleen. Nice. Tuo on oikeasti tosi hienoa, että jotenkin somen takia, että ihmiset ei näe toisia, tiedätkö? Me ei istuta tai kerrota enää tarinoita nuotion äärellä. Joo. Tämä on se nuotio, mun nuotio, missä me kerron tarinoita ja kuuntelen tarinoita. Mutta sitten me jaetaan just Instagram-tarinoita tai Facebook-tarinoita ihmisten kanssa. Ja siitä jotenkin siitä puuttuu niin paljon. Ja mä tiedän. Mä itse koen... No se riippuu, miten sitä tekee, koska... Mäkin osoitin, että se voi tehdä näin, että somen kautta pystyy niinku tutustumaan ihmisiin. Ja sitten Insta-storeja kun pistin, niin sitä kautta mä tutustuin tosi paljon uusiin ihmisiin. Ja nice. Joitakin niistä mä oon niinku nähnyt nyt matkan jälkeen tai matkan aikana. Et ne näki, että missä mä kuljen tuolla. Ja oli silleen, että hei, et mä oon seurannut sua nuorkamista asti ja sitten mä näin ne jossain. Niinku ei vitsi, mä oon missannut noin. 700 kilsaa myöhemmin jossain Pudasjärvellä. Niinku tämmöinen tapauskin oli. Et mun ei alun perin pitänyt mennä Kemijärveltä niinku siitä niinku keskeltä. Mun piti mennä vähän enemmän idästä. Miksi tämmöinen strategia? Tuo oli sille paremmat välimatkat aina semmoiseen paikkaan, missä on niinku asutusta. Ja. Et mulla oli siinä vaiheessa rinkka vielä niin painava, että mä ajattelin, että tää on ihan tuskaa. Et jos mä menen niinku Kemijärveltä sieltä Kuusamon Suomussalmen kautta Kajaan, niin... Et siinä on niin autioita paikkoja, että mä en niinku oikeasti selviä siitä.
Tietysti mikä on läppää. Nyt niin. Kun sä kerrot noita kaupunkeja. Mä oon kuullut noista kaupungeista. Mulle mitään haju, missä ne on, tiedätkö? Mutta se on hyvä. Siis, tuolla on varmasti ihmisiä, jotka on paljon fiksumpia niin kuin maantieteellisesti, jotka ymmärtää. So, you know, keep doing you, mä luulen, että on aika moni on silleen, että ihan, että mitä paikkoja. Kehä kolmosen jälkeen kaikki on Lappia mulle. No joo, ei. Niin se monilla, yllättäen monilla on. Millaiset kengät sulla oli? Mulla oli lenkkarit ja sitten mä ostin Inarin kohdalla uudet, tai siis vaelluskengät, mitkä kesti sitten sadetta. En mä muista. Okay. Jotkut vaelluskengät kuitenkin. Ja sitten kaikki kysyy aina sitä, että monetko kenkäparit kuuluu. Ei yhdetkään. Mua niin kuin ärsyttää se kysymys kaikkein. Okei, okay, hyvä, että mä en kysynyt. Se on yllättäen pitkälle selvinnyt ilman sitä kysymystä. Se on yleensä ensimmäisiä. Ja mä oon vaan silleen, että oikeasti miten tyypit kävelee, jos ne, tai millaiset kengät ne hankkii, jos ne menee niin kuin heti puhki. Et en mä huomannut, että mulla olisi mitenkään pahaa kulumaa niissä. Et mun eka kenkäpari tai lenkkarit, ne jäi tuonne Eukon kantokisoihin, tai sinne majapaikkaan, missä mä olin Sonkajärvellä. Okei. Okay. Niin kuin tiedät, Sonkajärvi. Joo, totta kai mä tiedän, mä oon käynyt siellä joskus. Joo, niin ne jäi sinne. Sitten mä kävelin pelkästään vaelluskengillä Mikkeliästi. Sitten mä sain niin kuin Prismalta, Mikkeli Prisma lahjoitti uudet lenkkarit, niin sitten mulla oli taas kahdet kengät. Shout out to Mikkelin Prisma, käykää siellä. Miten sä niinku kartoitit ton homman? Oliko sulla navigaattori, mitä sä seurasit, vai seurasit sä vaan kylttejä ja no, teitä? Tietenkin. Oliko se vaan niinku teitä pitkin, vai menit sä niinku metsän kautta tai niin edelleen? No enimmäkseen valtateitä. Joo, no varmasti fiksumpaa. Ei, tietenkin välillä löytyi jotain pienempää tietä. Joo. Mutta aika huonosti niitä löytyi. Niin enimmäkseen meni siinä ihan sitten suht tien vieressä. Semmoista niin kuin moottoritiet tai isompia maantieitä. Joo, semmoisia just. Monesti monilla ihmisillä on sellainen ennakkoluulo, että mitä pohjoisemmalle menee, niin sitä rasistisempaa tai ennakkoluuloisempaa jengi on ja näkee vähemmän niin kuin people of color tai tummempaa väkeä ja sullakin on niin kuin tummat hiukset ja vähän ruskeampi iho kuin semmoisella perinteisellä suomalaisella, joo, tai jonka vanhemmat on, tai suku on peräisin Suomesta, niin, niin kerro vähän siitä, että millainen kokemus sulla oli? Tai mistä sä oot kuullut tämmöisen, kun en mä... Toi on ehkä, ei silleen, niin kuin, en mä voi sanoa, että toi olisi mitenkään faktaa tai tälleen, mutta siis niin kuin, että... Kun mulla, siis ei mulla itselläni mitään semmoista käsitystä tullut, että mitä pohjoisemmaksi menee. Niin mä mietin vaan sen kannalta, että mistä esimerkiksi sä oot saanut sen käsityksen. Tuo on hyvä kysymys. Se ei välttämättä ole, niin kuin, kato kun on eri asia, on rasistinen niin kuin näkemys ja sitten semmoinen, tai rasistinen ennakkoluulo, niissäkin on ero. Okay, ne ei ole ihan sama asia. Ja sitten on semmoinen, että ei ole vaan törmännyt ehkä tai sattunut näkemään niin paljon. Ja mielenkiintoisuus. Monesti kun menee, vaikka mä muistan, kun menin Kuopioon joku 4-5 vuotta sitten, niin sitten kyllä huomasin, että oli yllättynyt, että vähän ruskeampi henkilö puhuu suomea niin kuin ihan täydellisesti. Että mä sanoisin, että suomi on mun äidinkieli, se on varmaan sunkin äidinkieli. Niin sit, kyllä siinä huomaa sellainen pieni. Ei se silleen, että mua haittaisi. Joo. En mä sano mitenkään, että se olisi paha asia tai mua haittaisi. Ei mua, niin kuin, monet ihmiset on silleen, niin kuin, kokee, että jos joku kysyy, että minkä maalainen sä oot, että ne kokee silleen, että mä oon suomalainen, että sä voi kysyä tollaista. Mä en ole niitä ihmisiä. Mä itse on sitä, että sananvapaus, ja kunhan ei oikeasti, kunhan se intentio, kunhan sun tarkoitus ei ole loukata ihmistä, niin mun mielestä it's fine. Että jos se tulee siitä, niin kuin, että oikeasti sä haluat tietää, niin it's fine. Tää on vaan niinku tällainen pohjastus tähän hommaan, mutta siis ylipäätänsä huomasit sä mitään silleen, tai niin. No totta kai aika monet kysy just, tai silleen kyseli just ihan ymmärrettävästi, että mistä päin on ja tälleen. Ja ei se muuten ärsytä, mutta jos on silleen jo kerran sanonut, että mä oon niinku suomalainen, että mä oon syntynyt Suomessa ja
ihan niin kuin suomalainen äiti ja tolle ja äidinkieli on suomi, niin jos sitten vielä jää inttämään tai silleen kysy ehkä 10 minuutin päästä, niin miten sä osaat suomea, niin kyllä se siinä vaiheessa mua alkaa oikeasti ärsyttää ihan hitosti. Tai jos, no tätä ei tapahtunut nyt montaa kertaa, mutta jos joku alkaa ihan saman tien vaan puhua englantia, tätä nyt ei kauhean monta kertaa tapahtunut, mutta silleen kerran oli just semmoinen tyyppi, joka oli vaan silleen alkaa ralli englannilla kyselee, että where are you from? Ja sitten mä oon silleen, että no, että sanoi suomeksi, että on ihan suomalainen. Ja sitten silleen, no et sä mikä hämäläinen on? Tai et sä mistä Hämeestä on? En mä tätä sanonut sille sitten takaisin, mutta mä oon just Hämeestä. Mä oon syntynyt Tampereella ja mun suku on Tampereelta. Äiti on syntynyt siellä ja kaikki mun tätejä ja enoja asuu siellä päin. Niin se on vähän semmoinen ärsyttävää, että voisi niinku sanoa niille tyypeille, että lähtökohtaisesti jokaisessa maassa puhutaan sen maan kieltä. Et jos henkilö ei vastaa sillä kielellä, niin sitten voi vaihtaa kieltä. Niin. Mutta ei tämmöisiä tapauksia nyt ollut montaa kertaa. Ja ei ollut, vaikka nyt oli vähän tolle, että oletti, että on muualta ja kaikkea muuta, yllätty vaikka Suomen tasosta. Mutta mäkin muuta saattaisin olettaa sen. Tai sä saattaisit olettaa, jos sä näet, mutta sä et ole ikinä kuullut, että mä puhun suomea. Niin ehkä, en mä tiedä. Joo, mutta kuitenkin, mitä mä olin sanomassa. Niin ei ollut kuitenkaan mitenkään silleen vihamielinen asenne ikinä. Että aina oli tosi niin kuin ystävällisiä tyyppejä. Et ehkä enemmänkin kyse siitä, että ne ei vaan niinku, että siellä päin ne ei ole niinku ihmisiä, joilla on sit vaikka toinen vanhempi jostain muualta ja sitten ne ehkä osaa ymmärtää. Tai yhdistää sitä asiaa. Ymmärtää ehkä, että suomalaiset voi näyttää niinku tältäkin nykyään. Joo. Tuo on hauskaa, koska mulla oli just duunissa tänään se niinku kollega. Mä oon yhdessä tavaratalossa töissä ja niin kuin IT-huoltopuolella. Ja sitten tämä kaveri on me ollaan moikattu aikaisemmin, mutta se on vähän niin kuin eri osa-alueelta, eri osastosta ja niin edelleen. Ja sitten se oli vaan silleen, että tuli aamulla, varmaan just perus aamu aivot ei aina toimi silleen skarpimmillaan, jos ei ole vetänyt eka kuppi kahvia. No, sitten se oli vaan silleen, että hei, do you speak Finnish? Mä oon silleen, joo, kyllä mä puhun. Sitten se vaan niinku repes, silleen, mitä hitsiä mä kelaan, että totta kai sä puhut suomea. Mä oon puhunut sulle aikaisemmin. Sitten me vaan naurettiin sille asialle. Mutta jos joku kysyy multa, että missä päin sä oot kotoisin, mä ymmärrän sen, että hän kysyy sen takia, koska mä en näytä välttämättä ihan kantasuomalaiselta. Joko minä tai mun isä tai mun niinku isoisä tai sen isoisä, ja mä uskon, että Suomessa harvat menee niin pitkälle, tulee jostain muualta, niin sen takia mä vastaan suoraan, että joo, mä vastaan näin, että vanhemmat tulee Bangladesista, mä oon itse syntynyt ihan Suomessa. Mutta ei se silleen mitenkään, niinku, no mä ajattelen näin, että se, että joku on suomalainen tai srilankalainen tai somalialainen tai bangladesilainen, se ei tee susta parempaa ihmistä. Se ei ole semmoinen asia, mitä me ollaan valittu. Se ei ole semmoinen asia, minkä eteen me ollaan nähty vaivaa, minkä näköisiä me ollaan tai mikä etnisyys meillä on tai kansalaisuus, ehkä kansalaisuuden eteen pitää, tiedätkö, nykyään varsinkin ulkomaalaiset, jos haluaa hakea Suomen passia, niin pitää läpäistä, niin pitää nähdä jonkun verran vaivaa siihen. Mutta mä en ajattele silleen, että se tekee henkilöstä paremman. Jos sä oot niinku kusipää bangladesilainen, niin sä oot kusipää. Jos sä oot kusipää suomalainen, sä oot kusipää. Joten pitäisi keskittyä siihen, että hei, how can I be a nice person or a good person, tiedätkö, instead of, että niinku, et jotkut, niin kuin myös, tämä on vaikea sanoa, mä puhun nyt toisten puolesta, mutta jotkut ajattelee silleen, että ei, mä oon suomalainen. Mulle ihan sama, tietysti, toi on vaan yksi, niin kuin, yksi muuttuja, millä mä en voi hirveästi mitään, ja mä en niin kuin itse henkilökohtaisesti jaksaisi miettiä sitä sen enempää, koska ei se määritä, oot sä hyvä ihminen tai huono ihminen. Donald Trump on jenkkiläinen, mutta sitten, no okei, ei puhuta Donald Trumpista. Jonkun mielessä voi olla hyvä tyyppi, jonkun mielessä on huono tyyppi, mutta siis pointtina vaan se, että pitäisi enemmän huomioida, kuka tämä henkilö on ja mitä se on tehnyt, millaisia valintoja hän on ja miten hän niin kuin haluaa elää ja
millaisia muita identiteettejä, mitä se on niin kuin valinnut itselleen. Mä teen podcastia, mä oon podcastaaja, I guess. Niin, niin toi on niin kuin, miten mä näen sen asian. Joo, samaa mieltä, että pitäisi keskittyä siihen, että niin kuin minkälaisia ihmiset on, miten ne käyttäytyy ja muuta. Mutta kävelyllä, tai sen takia mä mietin, että tämä menee vähän niin kuin ohi aiheen, koska mä, et kävelyllä mä en kuitenkaan kokenut, että kukaan olisi silleen huonosti suhtautunut niitä näiden juttuja takia, että ihan sieltä Nuorgamista tänne asti niin kuin ollut tosi mukavia ihmisiä ja en niin kuin kertaakaan kokenut mitään semmoista niin kuin negatiivista. Tai että olisi tullut niin kuin jotenkin semmoisia ennakkoluuloisia ihmisiä, jotka olisi sitten sanonut jotain tyhmää. Että ei niin kuin tullut yhtäkään tuommoista kokemusta kävelyllä. No se on hyvä. Mutta tiedätkö yhtään, kuinka moni tekee tuollaisia samanlaisia progikseja? Kyllä. Sä et ole varmaan ensimmäinen. Onhan näitä varmaan Suomessa niin kuin kymmeniä. Joo. Kuitenkin joka vuosi meitä on joku, mä en osaa sanoa tarkalleen, koska joo. Osa näistä on vähän semmoisia ehkä erakkoluonteisia niin kuin just vaeltajapiireissä tai sitten ehkä erityisesti vielä tämmöisissä projekteissa, kun kävelee niin kuin Suomen läpi, niin yleensä ne on sitten vähän semmoisia, että ne ei välttämättä edes kerro kenellekään, mutta mä arvioisin, että meitä on just joku yhden tai kahden käden sormin laskettava määrä. Yeah. Et tänä vuonna ainakin on 3, yeah. Minä ja 2 muuta, ainakin varmuudella tiedän, voi olla, että on enemmänkin. Ja sitten aiempia vuosia, kun on katsonut, niin se on myös se sama, että suunnilleen jotain muutamia, että ehkä just joku 3-5. Voi olla, että joinakin voisi enemmän, joinakin vähemmän, mutta ainakin mitä mä oon niinku tutkiskellut netissä, niin jotain 2-5, 3-5. Itse mä haluaisin tehdä ton saman jutun. Ei joo. Sen takia, että tekemisen takia, mutta sä varmasti näet Suomen niin kuin erilaisena. Onko niin kuin sun käsitys Suomesta, millainen Suomi on, onko se muuttunut ja millaisia asioita? No siis kun eihän sitä itse tiennyt täysin, että millainen se on semmoisissa paikoissa, missä ei ole ollut. Niin sekin oli yksi syy, miksi mä lähdin, että mä ajattelin, että olisi hauska nähdä paikkoja, missä mä en ole aiemmin ollut. Lapissakin mä olin ekaa kertaa vasta 2016, ja olisin mä sen jälkeen ollut 2 kertaa. Toisella kertaa me mentiin ihan vaan läpi, kun me oltiin Ruotsia ja Norjaa menossa. Eli ei ollut kauheasti kokemus Lapista, niin ei silleen osannut oikein sanoa vielä, että millainen paikka se on. Mutta nyt on saanut aika hyvän kuvan siitä, kun on niinku tutustunut paikallisiin ja nähnyt niinku ihmisiä ja maisemia Nuorgamista Helsinkiin koko niinku tällä matkalla. Niin kyllä tässä on semmoinen kuva Suomesta sitten laajentunut. Yeah. Ja sen on huomannut, että yllättävän niinku harva suomalainen oikeasti tuntee kunnolla Suomea. Yeah, siis matkankin varrella oli moni tyyppi, jotka ei ollut Lapissa tai kauhean, olisiko, ettei ole välttämättä ollut edes Pohjois-Pohjanmaan tai Kainuun seudulla. Ja monet näistä paikoista, missä mäkin kävin, niin en mä ollut ikin kuullut niistä, mutta nyt ne on ihan tuttuja. Mikä paikka jäi sulle mieleen erityisesti tuossa matkalla? No on näitä tosi helppoja kysymyksiä taas, mitä multa aiemminkin kysytty. No se on hyvä. No tietenkin lähtöpiste varmaan. No Nuorgam, Utsjoki väli, se oli tietenkin erityinen ja sitten no mä voisin heittää niin monta paikkaa. Ei tarvi olla mitenkään tärkeysjärjestyksessä. Mieraslompolo ja Saunavaara, Pudasjärvi, Puolanka, Paltamo. Savossa oli monta paikkaa. Savon kohdalla itse asiassa tämä niinku muuttui silleen, että tämä oli niinku sit loppuun asti yhtä juhlaa. Savon kohdalla ei ollut enää sitä samanlaista stressiä ja ahdistusta, mitä alkumatkasta, kun rinkka oli painava ja miettii, että no, mitä tulee taas tapahtua seuraavat päivät. Olin oppinut niin kuin nauttia siitä matkasta ja siitä, että joo, kaikki on epävarmaa, että sä et tiedä, mitä tulee taas seuraavan vuorokauden aikaan tapahtuu. Mutta eikö elämä ole vähän niin kuin sellaista?
No ei. Ei, koska ei niin. Ihmisillä on niin se arki. Rajusti. Joo. Mutta ihmisillä on se arki, niin yleensä, kun ihmiset hakee yleensä semmoista jotain ennustettavaa, turvallista, niin tuossa piti sitten oikeasti oppia siihen, että ei tiedä niin kuin yhtään, mitä tulee tapahtuu seuraavan päivän tai seuraavien viikkojen aikana. Mm. Ja sä et tiedä, keitä sä tuut tapaa, tuut sä tapaa ketään, mm. missä sä tuut nukkuu, teltassa vai jonkun luona ja kenen luona ja tälleen. Sä matkustit yksin tämän matkan. No, voit varmaan arvata, että ei ole mitään hirveätä jonoa. Niin, ja sä sanoit, että 2-3 ihmistä on tehnyt sitä, niin totta kai. Mm. No mä yritin saada tietenkin matkaseuraa. Mä ajattelin, että olisi ollut hauska tehdä jonkun tutun kanssa tämä. Mm. Mutta tälleen kävelyn nyt kävelleenä, niin kyllä se on ehkä parempi, että sen teki nyt yksi. Yeah. Mutta mä yritin kahta henkilöä, mun serkkuu ja sitten yhtä Jyri, joka on niinku ihan hito hullu mies kanssa. Että se, shout out to Jyri. Todellakin Jyri asui vuosi sitten 3 kuukautta teltassa. Okei. Okay. Jyväskylän. Jossain, 3 kuukautta teltassa? Joo, 3 kuukautta teltassa. Okay. Ja mä ajattelin, että se olisi varmaan valmis tähän. Mm. Ja mä kysyin sitä ja se vastasi vaan yhdellä lauseella sanalla, että joo. Mutta sitten se sai töitä ja tuli muita juttuja. Sille, se niin on se. Sitten se ei päässytkään. Mä aloin miettiä itse samalla tavalla, että mä halusin itse toteuttaa tätä, mutta saada niin kuin 11 kuukautta, taas mä sanon kuin viikkoa vapaata, niin ja sitten se myös, että haluanko mä duunista vapaat mennä vaan kävelemään, se on uusi semmoinen, niin kuin loma on yleensä sellainen, missä me halutaan vapauttaa. Varmasti tossakin vapauttaa itsensä eri tavalla, mutta sitten, niin että ei halua strugglaa niin paljon. Mutta hei, katsotaan, jos mun tämä YouTube ura lähtee käyntiin ja mun ei tarvii enää tehdä duunia kellekään, niin miksi ei, tiedätkö? Että voi suositella oikeesti, tää on niinku... Jäävä tulee messiin, jäävä tulee mun oppaaksi sinne. Mä oon miettinyt semmoista niinku luksus niinku tämmöstä opastettua kävelyä Suomen läpi, mut mä ajattelin, että mä niinku suoraan koitan jotain miljonäärejä niinku saada asiakkaaksi, laitan saman tien joku 100 000, tiedätkö? Kuunnelkaa niin miljonäärejä. My man. Niin hintalapuksi, että mulla on kuitenkin valmiit kaikki kontaktit siellä, mulla on kaikki niinku... Varmasti hullut verkostot tossa tuli. Joo, ihan hullut verkostot, että jos jotain miljonäärejä jossain, niin kyllä mä, siis tää on ehkä tässä vaiheessa vähän vitsiä, mutta... Mm. Mä jossain vaiheessa oikeasti, sit kun on tarpeeksi hyvät verkostot, että tuntee vaikka tietää tyyppejä, jolla tosta rahaa niin tulla paljon. Jonkunlainen business. Tossa on jotain, koska semmoinen, niin. Toi on vähän niin kuin personal trainer juttu, että me maksetaan personal trainerille, että me saadaan hyvä liikuntakokemus. Joo, niin tässä on enemmän kuin liikunta. Liikunta on vain yksi osa tätä. Jota olisi aika tämmöinen ultimaattinen, tämmöinen tosi räätälöity kävely Suomen läpi, että mä ottaisin vaan yhden asiakkaan vuodessa, menee koko kesä. Niin. Ja sitten tietenkin tähän kuuluisi se, että tutustuu paikallisiin ja eri tapahtumiin. Kun mähän... Ja verkostoituminen myös. Joo, tämä verkostoituminen on myös semmoinen, että eihän mä lähtenyt niinku sillä mielellä, että no niin, että mä menen nyt verkostoitumaan. Mm. Ja mun mielestä ihan niinku verkostoitumisessa tapahtumissakin ehkä parasta on se, että yrittää niinku keskittyy siihen laatuun. Mm. Että yrittää löytää hyviä tyyppejä, kenen kanssa tulee toimeen. Niin nytkin oli se, että mä löysin niitä hyviä tyyppejä, ja nyt jälkeenpäin mulla on niin kuin yli 100 ihmistä, kaikenlaisia ihmisiä, ja ihan niin kuin tosi huikea verkosto. Mm. Että varmasti tullaan joidenkin noista niin kuin majoittajista tai matka-aikan tavattujen tyyppien kanssa tekemään vielä jonkinlaista yhteistyötä. En tiedä vielä nyt, mutta varmaan tulevat vuodet tulee näyttämään sitten. No millainen on sun peruspäivä? Monelta sä heräsit siellä ja monelta sä lähdit kävelemään? Tai kerro vähän sun aamurutiineista tai rutiinista ylipäätänsä. Kuitenkin 11 siis, viikkoa siinä on jotain rutiinia tullut. Se rutiini on se, että ei ole mitään rutiinia. Saattaa olla, että joskus mä heräsin 6-7 aikaa, lähdin kävelemään. Mm. Kävelin 5-6 tuntia putkeen. Joskus saattaa olla, että 9-10 aikaa. Mm. Sitten oli päiviä, että mä lähdin vasta siinä puolen päivän jälkeen. Sitten oli muutamia päiviä, että mä lähdin vasta illallisuus 6 jälkeen. Ei ollut mitään rutiineja. Ja kuinka paljon sä yleensä niin kuin kävelit? Oliko se 5-6 tuntia päivässä? No siis sekin vaihteli. Mä yritin pitää sen siinä, että se olisi niin kuin 20-30 kilsaa. Ja. Et 20 kilsaa on semmoinen 4 tunnin juttu.
Se menee silleen melkein vahingossakin. Mitä sä teet siinä 4 tunnin aikana? No mä kävelen. Joo. Jalkaan toisensa eteen. Mutta kuuntelet sä musiikkia, kuuntelet sä audiobookkeja? En. Vasta Kajaanin jälkeen, kun yksi Instassa tapaama tyyppi, tai yksi, joka alkoi seuraamaan, se lähetti mulle sitä MP3-soittimeen. Se ei kertonut, että se lähettää sen, se sanoi vaan, että yllätys semmoinen paketti. Mutta siihen asti ei ollut mitään. Mä otin kuvia kännykällä, laitoin Instastoreen ja sitten mä tallensin ne kuvat mun Instastoreista, laitoin Facebookiin illalla. Tein semmoisen postauksen, missä mä kerroin, mitä mä olin tehnyt sinä päivänä. No okei, se on ehkä semmoinen rutiini, että mä dokumentoin Instagram-storeilla ja sitten illalla Facebookissa mä kirjoitin mun päivästä. Se oli ainoa semmoinen rutiini. Kaikki muu oli niinku muuttuvaa, että paikka, missä mä nukuin, ihmiset, keitä mä tapasin, maisemat ja ihan kaikki. Mutta toi oli semmoinen ainoa rutiini. Sä kerroit silloin, kun sä tulit, tai alkuvaiheessa, että yksi asioista, mitä sä teet, on kuvaaminen. Millaista kuvausta sä teet? Kerro vähän siitä. No siis, en mä ole mitenkään ammattimainen, mutta harrastelen ja joskus jotain kuvauskeikkoa. Et mä oon aika paljon ulkomaan matkoilla kuvaillut drone-videoa ja sitten mä oon niinku still-kuvia ottanut luonnossa. Safarilla otin kanssa eläimissä, mutta enimmäkseen niinku luonnosta. Ja nyt tuollakin sitten, mulla oli ihan kunnon välineet, mulla oli drone ja kamerat ja muut, mutta ne painoivat niin paljon, että Sodankylässä mä lähetin sitten dronin kotiin. Ja Ranualla mä lähetin sitten järkkärin. Sitten mulla oli vaan loppumatkan kännykkä. Mutta silläkin sai ihan hyvin. Kyllä vähän harmitti kuitenkin tuolla järkkärilloissa on niin paljon parempia kuvia. Joo, ja mä samaistun tuohon juttuun, että mulla oli muutama viikko sitten, mä vähän puhuin, että mä olin Kotkassa sellaisessa kuin Ship Startup Festivalissa, ja sitten siellä oli live-podcasti, ja sitten mä otin kuvia, yritin vloggaa, ja se on tosi raskasta. Vloggaus on tosi raskasta. Mä joudun niinku kantaa niitä kamoja, varmistaa aina, että on tarpeeksi akkuu, virtaa, tarpeeksi hyviä niin kuin materiaaleja, sen takia pitää ottaa tosi paljon materiaalia, katsoa, että kaikki jotenkin muistikortit ei häviä, niin kuin pari reppua, se on niin kuin ekstra reppu mukaan, että jos on niin kuin kamera, se vie niin kuin ison osan. Oliko sulla ekstra reppu sitä varten? Ei, mulla oli yksi rinkka vaan. Ei tommoisen kävely pysty. Niin, totta kai. Siinä pitää olla niin kuin yksi reppu, tai se rinkka. Tommoisille ei kauheasti millään pikkurepulla lähetä. Kuvaaminen ja varsinkin videokuvaaminen, ne on tosi raskasta hommaa. On joo. Koska ei ketään, harva saa niin kuin kerralla just sellaisen kuvan ja sellaisen materiaalin, minkä halusi. Niinpä, joo. Et se vaatii monta ottoa, ja sitten kun editoi silleen, olisi pitänyt ottaa vielä lisää. Että ikinä ei ole liian paljon materiaalia. Joo, että kyllä mä siinä tajusin jossain vaiheessa, että pitää tehdä autolla, jossa olisi reissu menee samoihin paikkoihin. Ja sitten kuvaa niin kuin ihan kaikessa rauhassa. Droonilla ja järkkärillä ja kaikella mahdollisella. Se on taitolaji ehkä, niin kuin, että kuvaa, jos pystyisi niin kuin vloggaa kännykälle. Totta kai se on mahdollista, mutta siis silleen, niin kuin, että tarpeeksi hyvää materiaalia tai tarpeeksi minimalistisella tavalla tehdä se, mutta siitä ei mitenkään siitä materiaalista ja siitä jäljestä ei huomaisi, että se on niin kuin jotenkin tehty vaan niin, kyllä. Kamera kännykällä. Ja, no nykyään saa niitä stabilizereita tällaisia hommia. Joo, niinpä. Mutta hei, kerro lisää itsestäsi, mitä sä teet, et millainen henkilö sä oot, että okei, nyt me ollaan kuultu vaan sun niinku matka pohjoisesta etelään. Joo. Mutta mitä sä duunaat ylipäätänsä? No siis mun pitäisi saada oppari valmiiksi, mä oon opiskelmassa liiketaloutta. Oppari on ottanut pari vuotta, mutta mä ajattelin, että nyt mä kävelen ja ehkä sitten tapahtuu jotain taikoja ja se on valmis, mutta ei ole vieläkään valmis. Mä en tiedä, kuinka monta maata mun pitää kävellä, että se olisi valmis. Ja tosiaan noita kuvausjuttuja silloin tällöin, että Kiinassakin mä olin matkatoimistolla töissä. Mä suoritin mun työharjoittelut. Mulla oli siellä just tehtävänä se, että mä kävin muutamissa paikoissa kuvaamassa ja ottamassa videoja ja sitten editoin niistä markkinointimatskuja. Sitten kirjoitin kanssa artikkeleita eri matkakohteista.
Ja mitäs muuta. Sitten mulla on kaverin kanssa yritys, me välitetään puhujia kautta, tehdään sitten vaikuttajan markkinointia. Se on semmoinen uusi juttu, mitä mä aiotaan tehdä. Mä saattaisin olla kiinnostunut. Joo, sitten tapahtuma tuotanto on kanssa ehkä tulevaisuudessa. Mutta nämä on vasta ihan alkanut tänä vuonna. Ja toi mun kävelykö oli semmoinen, että se niinku tukee mua sitten tässä jutussa. Että mun semmoinen näkyvyys ja kiinnostavuus sitten noilla markkinoilla niin kuin paranee, kun me kuitenkin kaverin kanssa molemmat välitetään itteemme myös. Mm. Kerro sun brändin nimi, tai yrityksen nimi. Joo, se on siis Ikigai, ja se on niin kuin japaniksi elämän tarkoitus. Eli meidän semmoinen perusperiaate on se, että tämä konsepti, tämä Ikigai-konsepti perustuu siihen, että meillä on kaikilla niin kuin oma elämän tarkoitus, mikä me ollaan ehkä löydetty, ja sitten me yritetään meidän niinku puhujien kautta, vaikuttajien kautta niinku saada muutkin löytämään sen niinku niiden elämänsä semmoisen elämälle tarkoituksen. Onko se semmoinen niinku elämän kipinä, elämän tuli tai joku merkitys? Onko se niinku merkitys tai löytää sen merkityksen tai miten sä kuvaisit sitä? No, miten elämän tarkoitus nyt kuvailee? Elämän tarkoitus. Tiedätkö, mikä on hassua, tai silleen semmoinen asia, mitä mä oon miettinyt, vaikka meidän sivilisaatio on kehittynyt tosi pitkälle, ja sit niinku pienestä asti meitä opetetaan, että on oikea tapa ja väärä tapa tehdä asioita. Joo. Niin sanotusti, mutta sit me ei edes vieläkään tiedetä, että mikä on paras dietti. Kaikilla on niinku omat mielipiteet. Joo, siitä. Niitä, joo. Ja se on niin helppo asia, se on vaan syöminen. Joo, mut sitten niinku, kun tulee niinku tapakulttuureihin, ja duunissa puhuttiin aiheesta, niin kuin, mä en tiedä, miten me päädyttiin, mutta yksi kollega ulkomaalaistaustainen tai etnisyys tulee niin kuin muualta, ja sitten se heitti jotain läppää, että hei, mennäänkö naimisiin, että mä heitän sulle 7 kamelia. Ja sitten sit muut kantaväestö niin kuin kiinnostaa, että hei, tälleen hän tapahtuu jossain päin maailmaa. Ja sitten niin kuin alettiin puhua siitä ja näin, ja sitten mä olin siinä, niin mä joudun myös niin kuin periaatteessa samaan kulttuurikategoriaan, niin kuin mä itsekin muslimi, niin sitten mä selitin sitä asiaa, ja sit yhdessä vaiheessa mä olin silleen, että ne kysyivät, että okei, no toi on tosi outoa, että jotkut menee niin kuin naimisiin silleen, että okei, tuossa on naapurin tyttö, mutta kyllähän sitä Suomessakin tapahtuu back in the days. Niin sitten mä vaan totesin siinä, mä olin silleen, joo, että onko toi nyt parempi tapa? En mä tiedä. If it works for you, good for you, tiedätkö? Ja sitten mä sanoin just, että niin kuin, että who said that there is a right way to date, tai that this is the right way to date, tämä on oikea tapa löytää ihmisiä, tai tämä on väärä tapa löytää ihmisiä, että se on enemmänkin tosi subjektiivinen, eikö se ole subjektiivinen? Joo, subjektiivinen kokemus. Mutta myyttekö te näitä puhujia niin kuin yrityksille, tai kouluille, tai... No siis tapahtuu, mihin niitä tarvitaan, ja sitten tätä vaikuttajamarkkinointijuttua kanssa, että yritykset voi saada niiden brändiin sopivia semmoisia vaikuttajia. Että se on semmoinen uusi juttu, mitä me yritetään saada eteenpäin. Mut ihan tänä vuonna ollaan vasta aloitettu, että nämä on kaikki ihan vasta alussa nyt. Mä oon kiinnostunut myös tuossa samasta aiheesta. Niin kun, mä en sanoisi, että mä oon mitenkään ekspertti missä asioissa. No okei, yhdestä asiasta mä oon aika kiinnostunut. Mä oon islamin uskonnosta tosi kiinnostunut ja tiedän semi paljon niin kun eri näkemyksiä tälleen. Ei silleen, että mä otan kantaa asiaan, vaan mua kiehottaa se, että samasta asiasta on niin paljon eri mieltä myös. Ja mun mielestä se on mielenkiintoista. Se olisi tylsää, jos ei olisi mitään niin kuin tiedettävää. Ja sitten mä oon miettinyt, että mä haluaisin puhua just nuorille koulussa, ehkä kehittää jonkunlaisen bisnesmallin tai jonkun avustuksen kautta tälleen. Ja siinä enemmän se merkityksellisyys on tärkeä. Ja sitten miksi mä haluan rahaa siitä on sen takia, että mä voin keskittyä siihen tekemiseen. Että mun ei tarvitsisi miettiä, että okei, mä en ole nyt tekemässä duunia, nyt mun pitää kirjaa muutamalla viikolla tai silleen elää niukemmin. Ei silleen, että niukemmin eläminen on huono asia, että siinä on varmasti hyvät puolet. Mutta sitten sä ymmärrät, että jos ei tarvitse miettiä rahaa, niin kyllähän se vapauttaa tietyllä tapaa. Kyllähän jokainen tarvii rahaa, että voi maksaa kaikki laskut ja elättää itseänsä. Niinhän se maailma nyt toimii. No, onko tässä mitään, mitä sä haluat vielä kertoa?
tähän liittyen, niin mun tuli mieleen, verkostoituminen. Joo. Toi on semmoinen asia, missä puhutaan jatkuvasti. Sä oot, you are as powerful as your network, tai jotain tollaisia, että sä oot sun verkoston arvone ja niin edelleen. Kuitenkin jotkut tekee sen väärin. Miten kannattaisi verkostoitua, nyt kun sä oot verkostoitunut läpi Suomen? No mä en tiedä, miten kannattaisi, mutta... Mikä toimii sulle? Mä itse verkostoidun sillä, että mä en ajattele, että mä lähden verkostoitumaan. Että mä lähden enemmänkin sillä asenteella, että koittaa löytää niin kuin hyviä tyyppejä ja sitten se on siinä. Että no, tässä on löytyy hyviä tyyppejä ja sitten vaan pitää hauskaa niiden kanssa. Mm. Että se on, miten mä tuolla matkalla tein, että löytyi mukavia tyyppejä ja sitten käytiin vaikka niiden sukulaisilla tai katsomassa tai paikkoja yhdessä ja juteltiin kaikesta ja oli kyllä hauskaa yhdessä. Mm. Ja kaikki, tosi monet on pyytänyt nyt uudelleen käymään ja on tuolla vaikka kuinka monta paikkaa pohjassa, missä voisi käydä. Et nyt mulla on niin erilaisia ihmisiä omassa verkostossa, että siellä on ihan majoitus toimintabisneksissä olevia kullankaivajia, sitten siellä on niin kuin poromiehiä ja kaikenlaisia niin kuin eläkeläisistä työttömiä ja eri aloilla työskenteleviä, kaiken ikäisiä, niin tosi monipuolinen verkosto tuossa muodostui tuon kävelyn aikana. Vitsi, mulla tuli hyvä idea mieleen, koska käveleminen kuitenkin kestää tosi kauan. Mites mä ajan Suomen läpi sinne ja sitten niinku paluumatkaan vähän toista reittiä, niin sitten tulisi semmoinen vähän niinku ympyrä. Niin. Sitten siinä samalla pystyisi niinku tutustua ja verkostoitua ihmisiin. Samoin pystyisin levittämään mun podcastia. Tiedätkö, kun on niitä saarnaajia tällaisia. Niin mä olisin tämmöinen podcast-saarnaaja. Joo. Saisi ehkä muutama follaaja. Tässä kävelyssä oli ehkä sekin, että koska tämä oli niin hullu ja iso projekti, niin se oli yksi semmoinen, mikä sitten tavallaan rikkoi sen jään ihmisten kanssa. Mm. Että ihmiset oli ihan silleen, että joo, että tuu tänne, me halutaan auttaa ja olla jotenkin mukana tässä. Mm. Että jos lähtee autolla tai niin kuin pyörälläkin, mikä on aika yleistä, että pyörällä menee vaikka tuonne Norjan Nordkappiin asti, kun sinne menee tosi paljon pyöräilijöitä. Mm. Niin jotenkin ehkä, mä en tiedä, mutta mä luulen, että se saattaisi olla paljon vaikeampaa. Että sitten ne on silleen, että me siitä hankki hotelliin, että niin, kukas niin. Sä oot. Se on eri asia, joo. Joo. Autossa on hyvä, että pystyy nukkua autossa. On joo. Mä oon vielä tällainen sitikani, niin sen takia ehkä mun pitäisi niinku aloittaa ekaksi autolle ja sitten pyörälle. Ehkä, joo. Mä itsekin oon ajanut aiemmin autolla Tromsaa asti. Joo. Tuot käsivarreen Suomesta. Mm. Et siinä tuli niinku tutuksi. Mutta mun on vaikea kuvitella, että jos mä vaikka sillä reissulla olisin sitten vaan laittanut samallaan johonkin Facebookin puskaradioryhmiin, että hei, että haluaisi joku majoittaa. Mutta se olisi, tyypit olisi miettinyt, että miksi? Niin siinä pitäisi ehkä olla just joku projekti. No tietenkin toi voisi toimia, että sä sanot, että sulla on semmoinen podcast, sä haluat vaikka paikallisia ympäri Suomen haastatella. Tekisi podcasteja eri kaupungista, että se menisi vaan jonnekin, jokaisessa kaupungissa on semmoinen kauppahalli tai semmoinen tori, tiedätkö? Joo. Ja sitten niinku, jos olisi semmoinen paku, mihin pystyisi tehdä vielä se studio, tiedätkö? Tämä on hyvä idea. Toi voisi kyllä toimia. Joo. Ja jos ei mitään muuta, niin hyvät kokemukset. Niinku. Joo, kyllä ihan varmasti. Siitä vaan autolla pohjoiseen. Joo, ja siis syy on lähinnä, mä tekisin mieluiten se kävellen. Autossa on muutama hyvä puoli. Ja isoin ehkä asia tässä on niinku se aika, että kuinka paljon mulla on aikaa pistää siihen. Ja toinen, että autossa pystyy kantaa vähän enemmän kamaa mukana. Niinku, että sitten olisi kaikki niinku mikit ja kamerat ja kaikki muut mukana. Joo. Toivottavasti olla hyvä progis. Mutta hei, tuleeko sulle jotain mieleen, mitä sä haluaisit sanoa tähän loppuun? Jotain viestiä? No onhan mulla vaikka minkälaiset viestiä, että niin tämän kävelynkin, meillä on aikaa. Kyllä meillä on aikaa, joo, sano vaan. Kävelynkin
kautta yritän niin kuin tuoda semmoista omaa elämän filosofiaa, että vaikka on tämmöinen isompikin niin kuin unelma, että kun jatkaa vaan kohti sitä niin kuin maalia kohti, silleen askel kerrallaan ja niin kuin monta tuntia päivässä, monta viikkoa, monta kuukautta, että jossain vaiheessa sitten kyllä sinne pääsee, että pitää vaan niin kuin tavoitteiden asettaminen, sanoisit. Joo. Et se reitti ehkä sinne saattaa vähän muuttua, niin kuin munkin kävelyssä, mutta jotain reittiä pitkin sä kyllä pääset sinne maaliin, jos sä oot päättänyt, että sä sinne asti aiot mennä. Mm. Ja sitten kanssa sekin, että jos on jotain unelmia, niin ne pitää toteuttaa todellakin heti silloin, kun on mahdollisuus siihen. Mm. Et itekin on nyt nuori ja terve ja ei ole mitään semmoisia velvoitteita, niin mä mietin, että tää oli ihan niinku täydellinen hetki lähteä itselle. Mm. Niin noi on ehkä semmoset niinku tärkeimmät viestit, mitä mä haluan tämän kävelyn kautta välittää. Ja mä pystyn samaistumaan myös siihen. Mulla oli joskus vaikeeta, tiedätkö, niinku kaikki, mä varmaan masennutaan joskus jotkut enemmän kuin toiset ja kaikilla eri syyt. Mut sit mä huomasin, että sit kun päättää, että mitä haluaa tehdä, niin se jotenkin selventää sitä elämän tarkoitusta, vaikka se olisikin semmoinen pieni tarkoitus tai semmoinen, että hei, mä menen ulos juokseen, mä juoksen tämän lenkin. Mm. Semmoinen pienikin, se jotenkin selkeyttää sitä, se antaa fokusta siihen elämään ja tulee semmoinen skarppi olo. Joo, se fokus on tärkeä. Varsinkin tässä aikakaudessa, kun kaikki katsoo vaan snappeja. Niin kuin, että se vaikuttaa siihen, että paljon me pystytään keskittyä yhteen tekemiseen. Joo, just joku keskittyminen yhteen juttuun nykyään tuntuu olevan ehkä vähän vaikeampi, kun on niin paljon semmoisia harhauttavia tekijöitä. Mm. Ja tuolla kävelyllä oli nyt helppo se, että mä tiesin, että mun on pakko vaan kävellä, koska muuten mä en pääse kotiin. Mm. Et siinä oli vaan sitten pakko kävellä. Mä oon tehnyt samanlaisia ehkä niin kuin matkoja, että mä asun itse Kontulassa, vanhemmat asuu Myllypurassa. Ja sitten on vika metro mennyt, niin sitten mä oon silleen, että mä kävelen. No eihän se ole tietenkään niin iso matka, mutta siis sama asia. Sama. En mä nyt sanoisi, että se on ihan sama asia, mutta siis monet silti on silleen, miksi sä menisit kävellen, kun tuossa on metro? Koska me ollaan näitä citykaneja täällä, että me toimitaan tietyllä logiikalla. No okei, tuossa tuli taas mieleen ehkä semmoinen juttu, että tämä tietenkin sitten laajensi mun mukavuusaluetta. Joo. Kun on kokenut nyt noin kaikki jutut, niin niistä on tullut helppoin, mitä kävelylle on joutunut tekemään. Ja meillä loppui toi kuvamateriaali. Ja tervetuloa takaisin mun ghetto-studioon. Välillä loppuu, tiedätkö, sähkö, välillä loppuu joku muut asiat. Kohta meillä ei ole vettä tai jotain. Tää on Kontulla. Eiks niin? Pitää muistaa, pitää tietynlaista mainetta yllä. Me kutsutaan, sä tiedät Compton. Mikä? Compton siellä Kaliforniassa, missä tulee NWA ja kaikki tällaiset gangsterrapin, tiedät sä, esikuvat. En tiedä. No anyway, no se on semmoinen hood, siellä tulee niinku Dr. Dre, sä tiedät, niin sehän tulee sieltä. Joo, okei. Okay. Ja niin me kutsutaan Kontulaa Comptula, eli sama meininki. Kontulasta voi puhua tosi paljon, mutta ennen kuin me lähti toi kuva tosta, niin me puhuttiin siitä, että mukavuusalueen ulkopuolella oleminen tai että sä jouduit väkisin olla mukavuusalueella. No siis joo, kyllähän tommoisen reissun aikana joutuu olemaan just se, että miten selviää kaikista yöpymisistä ja siitä, että niin kuin siinä eka viikonkin aika kävi vaan sitten yhten päin vaan koputtelemassa ja kysymässä, että no mä kysyin vettä, koska mä en tiennyt millaisia tyyppejä. Mä ajattelin, että okei, jos haluaa tarjota vaikka yöpaikkaa tai jotain, niin sit ne tarjoaa, jos ne on mukavia tyyppejä. Sitten mä itsekin huomaan, että okei, että tämä ihan ei ole mikään semmoinen sarjamurhaaja, psykopaatti. Mm. Niin sitten yksi tyyppi sitten oli lopulta tarjosi mulle yöpaikan ja oli tosi mukava tyyppi. Meistä tuli hyvin kavereita, tämmöinen vanhempi mies ja sitten sen nainen kanssa, keihin tutustuin 70-vuotiaisiin ja nice. Ollaan sen jälkeen just soiteltu ja viestitelty. Mutta tosiaan, että joutui niinku semmoiseenkin tilanteeseen, että pari kertaa käy koputtelemassa, kun tarvii apua tai pyytää jossain Facebook-ryhmissä vaikka yöpaikkaa, mikä tuntuu ehkä vähän silleen, että on menossa jonnekin ihan tuntemattomien luokse. Ja,
Mutta nyt on tottunut siihen, että on ollut niinku yli 50 työtä ihan tuntemattomien luona. Ja. Kaikki on mennyt hyvin ja niistä on tullut niinku uusia tuttavia itselle. Mm. Ja sitten tietenkin toi, että se fyysinen rasitus kanssa, että parin viikon jälkeen, kun on aivan rikki, niin pitää vielä jatkaa siitä pari kuukautta kävelyä, koska muuten ei pääse kotiin. Niin tietenkin, tietenkin noin semmoisia juttuja, missä joutuu olemaan aika paljon mukavuusalueen ulkopuolella. Joo, ja varsinkin Suomessa, kun me ei oikeasti tarvita periaatteessa toisia ihmisiä taloudellisten syiden takia. Niin, ja sitten me luullaan, että me ei tarvita henkisestikään ihmisten seuraa ja niin edelleen. Tuliko paljon, niin kuin, no mikä sun ratio oli, jos sä niin kuin koputit 5 ovea, niin kuinka moni oli? Varmasti löytyi sellaisia, että okei, et ole saamassa vettä, et ole jäämässä tänne, moro. Että niitäkin varmasti tuli. Vai kerro vähän siitä. En mä siis koputellut loppujen lopuksi kauhean moneen. Ja. Et yleensä aina kun tartti vettä, niin kyllä mä vettä sain. Ja. Sitten oli ihan muutaman kerran, kun pyysi, niinku, että saanko mä heittää johonkin pellolle teltaa tai muuta. Niin kyllä mä silloin niinku sain. Ja. Olisiko ollut yhden kerran, kun ei niinku kukaan niinku avannut ovea, kun ne ei varmaan vaan kuullut sitä koputusta. Mm. You're a very nice person, tiedätkö sä, että ei ne varmaan kuulu mun koputusta. Ei, mutta siis oikeasti. Se joo, voi olla. Tuolla Lapissa on kuitenkin, että ei se tota ollut, että kuuli jotain lasten ääni niin yläkerras, mutta suuren todennäköisyyden, että ei ne vaan kuulu. Että ei tästä ole kyse siitä, että ne olisi ollut silleen, että ei me haluta avata. Mitä me opittiin? Finland is a nice place to stay. Tulkaa tänne. Joo. Ihmiset, tuo on tosi niin kuin kiva kuulla, että ihmiset niin kuin avaa ovi. Mutta takaisin siihen mukavuusalueen ulkopuolelle. Se on ainoa tapa, miten opitaan uusia asioita. Se on ainoa tapa, miten sä pääset niin kuin leveleissä korkeammalle. Mulla oli se podcast, minkä mun piti tehdä niin kuin live-lähetyksenä. Ja mä pistän sen linkin myös tonne alle, jos joku haluaa käydä katsoa myöhemmin. Se on englanniksi. Niin pari päivää ennen kuin se tapahtui, niin mä olin silleen, soitaanko mä sinne ja sanoin, että hei, mä en ole tulossa, tiedätkö, tai jotain tällaista. Mutta sit kun mä menin sinne ja kun mä tein sen, niin mä huomasin, että mä niin kuin kehityin ihmisenä, mä kehityin podcastajana tai tekijänä tai whatever mun identiteetti tai mitä se on niin kuin minä itsessään, että mä pääsin toiselle tasolle. Ensinnäkin mä tapasin Tamin. Niinku, ja sitten muita niinku, tosi niinku, investoijia ja erilaisia konsultteja, jotka oli mentoreina siellä. Mä pääsin juttelemaan niiden kanssa, mä sain niiden numeroita ja niin edelleen. Niin se itsessään oli jo niinku, palkkio mulle. Ja sitten niinku, pääs haastaa itteensä. Mitä muita asioita sä teet, missä sä haastat itteensä? Niinku? Sä et voi joka viikko lähteä kävelemään. Joo. Niin. Niin arjessa. Arjessa. Onko sulla millaisia harrastuksia tai, miten se ilmenee, se epämukavuus? Mä voin niin kuin avaa itsessäni. Hmm. Mä sparraan tosi paljon. Ei sen takia, että mä oon hirveän hyvä. Mä oon tosi huono sparraan. Joo. Mä kehityn siinä. Mä en ajattele, että mä oon huono, vaan mä ajattelen, että kaikissa on niin kuin kehityskaari. Jopa tässä podcastauksessa, puhumisessa, kuvaamisessa, editoimisessa. Ja sparraus on sellainen asia, missä mä niinku henkilökohtaisesti sä oot siinä ja sitten sä annat kaikkes. Ja joskus se, että sä annat kaikkes, ei ole tarpeeksi. Ja elämässäkin joskus, että sä annat kaikkes, sä et silti pääse. Mm. Sä et silti voita. Mutta tärkeintä on se, että sä pidät kätsiä yllä, et käänny. Koska silloin, kun sä käännyt ja meet siihen sikiomuotoon, niin silloin tulee kylkeen ja selkään. Tai jos sä painit, niin joku kuristaa sut. Että se selän antaminen on niin kuin huonoin asia, mitä voi tapahtua. Ja niin on tapahtunut. Niin se on semmoinen epämukavuuden ulkopuolelle meneminen ja semmoinen raskas kokemus. Mutta sen jälkeen niin kuin kaikki muut normiarjen asiat tuntuu niin paljon helpommalta. Koska tossa sä saat fyysisesti sitä kipua. Sä saat henkisesti kipua töistä tai koulusta tai sun opinnäytetyön kirjoittamista. Sä henkisesti, joudut istua, sä joudut ajatella ja joudut kirjoittaa. Se on raskasta. Mut sit jos joku niinku 2 minuuttia yrittää niinku tappaa sua periaatteessa, niin onhan se ihan eri tavalla niinku kipeä. Niin.
se on niin kuin, mitä mä saan siitä, ja mun mielestä se on niin kuin, paras urheilu, parhaimpia urheiluja, mitä niin kuin, mä hikoilen. Musta tuntuu, että mun hiki hikoilee, tietysti, mä oon ihan niin kuin, käynyt suihkustyyliin hiestä. Niin. Huhhuh, se fiilis, niin kuin, mä en pysty, ei sitä pysty kuvaamaan, se on vaan euforiaa, jotain ihan erilaista. Ja sitten se kipu kuuluu siihen, se jälkikipu siihen. Sattuu paikat vähän jumissa, mutta mitä ne sanoo, että urheilija ei näe niin kuin tervettä päivää. Tai joo. Miten se menee? Miten sä sanoisit, että miten joku voi, tai millä tavalla sä ehkä teet tätä, tai haet tällaista vaikeita, epämukavia alueita? Varmaan yrityksessä tulee sellaisia. No, aika monet jutut, mitä mä nyt teen, nyt oikein tuon kävelyn lisäksi esimerkkejä, mutta Mutta kävelylläkin on varmaan iso niin kuin experience. Joo, että kävelylläkin mä teen niin paljon juttuja, semmoisia uusia juttuja, mitä ne aiemmin on tehnyt. Et esimerkiksi, mitäs muuta mä tein? Niin tosiaan kävi vaikka noissa kilpailuissa, missä mä en ole aiemmin ollut, että Eukon kantokisat. Ja ai, sä kilpailit siellä? Joo, ja sitten lainasit jonkun toisen eukkoon. Hei, laina sun. No mä sain jonkun semmoisen lainaeukon sieltä. Ja nice. Aamulla mä olin kävellyt 25 kilsaa ja sitten piti vielä jaksaa se eukokantokisa. Ja sitten oli Fintriathlon semmoinen triathlon tapahtuma, missä mä osallistuin siihen pikakisaan, vaikka mä olin 1200 kilsaa kävellyt sitä ennen. Kyllähän noi oli niinku semmoisia. Että en mä aiemmin edes osallistunut noihin kisoihin. Kyllä se vaatii jotain, että uskaltaa niin kuin mennä mukaan. Monet ajattelisivat, että vitsi, että pelkää vaikka epäonnistumista tai muuta. Mutta mä olisin kohta niin väsynyt fyysisesti ja muuta, että mä en jaksanut niin kuin miettiä noin vähäpätöisiä juttuja. Mä olin vähän sama, että mä menen nyt tähän ja koitetaan selviä vaan hengissä. Ja mä teen nyt parhaan. Sittenhän mä voitin kanssa Suomen mestaruuden siinä maasikan syönnissä, kun mä kävin maasikkakarnevaaleja, missä oli kaksi SM-kisaa. Tai oli siellä useampia, mutta mä osallistuin kahteen. Sirkan syönnin ja maasikan syönnin SM-kisat. Ja sirkan syönnissä mä en ollut ikinä syönyt sirkkoja tai mitään tuommoisia hyönteisiä, mutta mä ajattelin, että no, mä voisin aloittaa SM-kisoista. Okei. Okay. Sä oot tosi erikoinen ihminen. se ylipäätänsä, että sä kävelet Suomen läpi ja sit sä osallistut tällaisiin kisoihin. Mut mun mielestä on niinku hyvä just ottaa kaikki irti siitä. Joo, se oli just toi. Mä kerro vähän siitä, sori, mä menen niinku jokaiseen vähän, mä haluan tietää lisää, koska Eukon kantokisa, okei, okay, walk me through. Mitä siinä tapahtuu? Eli kuinka pitkä matka? Joo, siinä on kaksi tapahtumaa, tai siis kaksi semmoista kisaa. Mä olin toisena päivänä, kun se itse päämatka. Edellispäivän oli ollut semmoinen sprinttimatka, mikä on vähän lyhyempi. Mä en tiedä, kuinka pitkä se on. En mä osaa sanoa, mutta se, missä mä olin, niin se oli vähän yli 250 metriä. Okay. Et siinä on semmoinen rata, mikä niinku vähän mutkitteli. Ja sitten siinä on yksi pari vastaan yksi. Yksi vastaan yksi aina. Meitä oli koko yli 30 paria. Ja siinä on eka vesieste. Että siinä se on niinku syvin kohta joku 1,10 metriä. Ja sen jälkeen tulee kaksi kuivaa estettä, niiden yli pitää niinku kiivetä. Ja kun mä olin kuitenkin kävellyt se 25 kilsaa aamulla sinne, ja sit kun alkoi sataa siinä kisan aikaa, niin mun lihakset oli jotenkin jo niin puhki, että sitten eka kuivaa esteen jälkeen me kaaduttiin, mutta sitten me noustiin ja sit mä kävelin loppuun asti. Ja se oli itse asiassa ihan hyvä, että kaaduttiin, kun se päätyi esimerkiksi Daily Mailin semmoiseen koostevideoon. Nice. Ne oli just siinä kohtaa kuvannut. Niin ei hyvä. Olisi muuten tapahtunut tolleen, mutta oltiin just sopivassa kohtaa kaaduttu. Niin. Mitä kantotekniikkaa sä käytit? Sitä yleisintä, eli naisella tulee jalat niinku tästä. Että kädet on niinku vapaana siinä sit miehellä. Sairasta. Mennään seuraavaan kilpailuun. Mansikan syöntiin. Paljon sä söit mansikoita? Miten toi kilpailu edes järjestettiin? Joo, kaikki finalistit söi 4 litraa. Okei. Okay. Eka alkuerissä litra. Siitä oli kaksi alkuerää, missä oli viisi. Nopeus vai? Nopeus, joo. Eli kaksi alkuerää, missä oli 5 henkeä. Molemmissa meni 2 jatkoa. Sitten semifinaaleissa
oli niinku neljä, mä en tiedä, olis meitä neljä vai viisi, mutta oli taas litra. Ja se oli, ne tuli kaikki ihan saman tien alko sen jälkeen, kun edellinen oli loppunut. Ehditkö sä pitää minkälaisia taukoja? Ei mitään taukoja. Sitten finaali tuli heti sen jälkeen, ja siinä piti sitten 2 litraa syödä. Ja mulla oli se ekan litran jälkeen semmoinen olo, että mun teki mieli vaan lopettaa ja oksentaa ne kaikki. Mm. Mutta mä katsoin, että okei, mä johan sitä, ketä mä kutsuin mansikkamonsteriksi. Mm. Koska alkuerässä se söi ne kaikki. Ei jäänyt mitään mansikkoista. Shout out to mansikkamonsteri. Muistatko sä sen nimen? Mä kutsun sitä mansikkamonsteri. Mä se on sen. Mansikkamonsteri sitten. Alkuerässä ei jäänyt mitään. Jäänyt niitä kantoja edes. Se söi kokonaisina. Joo. Sen takia me kutsuttiin sitä mansikkamonsteriksi. Niin mä just olin miettimässä, että oliko siinä ne kannat oli, mukana. Ja sä otit irti ne. Mä otin ne irti. Joo. Ja mä tiesin, että se tulee varmaan tuntuu vatsassa. Niin finaalissa huomasin, että se ei ollut hyvä veto. Mutta finaalissa muutenkin mä latasin niinku kaiken. Mutta siinä oli niin huono olo, ja se, että oksettaa, ja se on niin epämiellyttävä tunne kehossa, että siinä tekee mieli vaan lopettaa, mutta mä ajattelin, kun mä katsoin, että okei, että mä johan, että nyt mä voisin ottaa tämän mestaruuden, mutta mä hetken mietin, että lopetaks mä, annaks mä vaan ton voittaa. Sitten mä olin, että ei, että mä teen tätä, että mä haluan mun niinku mestaruuden. Se on se epämukavuusalue, se kyseenalaista. Toi oli se sitä parhaimmillaan tai pahimmillaan, sitä epämukavuusalueella olemista. Hei, let's call it a match. Let's call it a day. Let's take a day off. Let's take a break. Tiedätkö, tällaiset ajatukset käy. Mutta sitten kun sä pusket sen läpi ja sä tiedät, että sä niinku päihitit sen, joo, varmaan, se on jotain, mitä sä et saa rahalla. Joo, toi on varmaan sama, mitä sä oot käynyt kamppailulajeissa. Tulee se piste, kun tekee mieli luovuttaa, mutta sä oot silleen, että ei, sä pusket sen läpi. Tai tulee niinku, tiedätkö, mä oon saanut potkui päähän, tiedätkö, ja se antaa sulle shokin. Se shokeraa sua silleen, että wow, että mä voin tuntea tällaistakin, tiedätkö, niin, oloa. Niin. Mutta sitten jatkaa siitä ja sitten huomaa, että hei, että mäkin saan ländättyä jotain ja keskittyy siihen onnistumiseen, eikä siihen epäonnistumiseen. Niin, niin. Mansikasyönnissä ja vapaattelussa on paljon niinku yhtäläisyyksiä. Yhtä rankkoja. Kummaskin tulee paha olo ja paha vointi. Sitten, oliko tämä niinku samana päivänä, kun sä vedit sen sirkan syönti? Joo, se oli sama päivä. Sirkan syönti oli... Ja aikamoinen dietti. Siinä oli kuitenkin silleen, että oli vain 40 grammaa, mutta siinä piti syödä puikoilla, että se oli se juttu. Okei, että se on tekniikkalaji. Joo. Mutta ei voinut ottaa kulhoja. Ei voinut. Oliko ne friteerattu vai oliko ne raakoina? Ne oli jotenkin paistettu tai jotenkin, en mä tiedä, mutta kuitenkin chillin makuisi. Okay. Semmoisia rapeet ei ne mitenkään pahalta maistunut, ihan ok. Ja eka kertaa sä syöt sirkkoja. Joo. Ja voitit sä tän? En, mä en tullut edes palkintopallille, kun meitä oli joku 5-6, se oli mun oikealla puolella se, joka voitti sen. Mä katsoin, että ei vitsi, tuo johtaa niin paljon. Mä niin kuin lopetin siinä kohtaa. Mua ei kiinnostanut kakkos-kolmossijat, kun lopuksi punnittiin, että paljon oli jäljellä. Ja en mä kauhean kauas jäänyt niistä kakkosista-kolmosista, mutta mua ei enää kiinnostanut tommoset kakkos-kolmossijat. Niin... Mä koen, että mä oon sellainen ihminen, että mä kokeilen uusia asioita, mutta joitain asioita mä pystyn ja mä en usko, että mä pystyisin vetämään sirkkoja. Okei, ehkä mä pystyisin maistaa yhden tai kahden, mutta sitten niinku ekalla kerralla syödä niinku... Paljon niitä oli? Siis 40 grammaa vaan. 40 grammaa, mutta kyllä siihen mahtuu aika monta sirkkaa. Ei ne hirveästi paina ne sirkat. Tässäkin on ehkä se, että sulla on tietty ennakko-oletus, mitä ne maistuu. Tai mietit, ne on varmaan... Älä sano, että ne maistuu kanalta. Ei ne kanat maistu. Ne oli semmosia rapeita vaan. Joo. Rapeita chilimakuisia juttu. Ei ne mitenkään erityisesti niinku maistunut. Semmoinen rapea chilimakunen juttu vaan. Hyvä proteiinin lähde kuulemma. Joo. Niin ne sanoo, en mä tiedä. Ne yrittää vaan saada meidät syömään jotain sirkkoja. Joo. Torakoit seuraavaksi. Mutta tosiaan tuon tunti sen jälkeen oli sitten se mansikan syönti. Ja mä ajattelin, että okei, nyt on mun tilaisuus, nyt mun pitää tehdä se. Aikamoinen matka. Onko mitään muita kisoja, mitä jäi? Kerro vähän, mitä siihen kuuluu, mikä se on? No siis se täysmatka ja puolimatka, nehän on ihan älyttömän pitkiä. Mutta siellä oli myös pikamatka, missä oli 400 metriä uintia, 20 kilsaa pyöräilyä ja 5,5 kilsaa juoksua. Triathlon. Eli mitä kaikkea siinä tapahtui? Kerrotaan. Joo.
Juoksuu, uintii, pyöräilyy. Joo, sitten se vähän vaihtelee se, että kuinka pitkä matka, riippuen onko se täysmatka, puolimatka vai pikamatka. Ja mulla oli se pikamatka, jossa oli 400 metriä uintia alus. Joo. Ja sitten sen jälkeen alkoi pyöräilyosuus, joka oli 20 kilsaa. Mm. Ja sen jälkeen oli sitten 5,5 kilsan juoksuosuus. Ja mähän onnistuin ihan viime hetken saamaan varusteetkin, kun mulla oli ne lenkkarit jäänyt eukokantokisoihin. Okay. Niin mun piti lainata nekin. Me saatiin yhden tyypin niin kuin joltain tutulta, kun mä muutenkin päädyin koko kisaa ihan sattuman kautta. Mm. Mä olin kävelemässä semmoista pienempää tietä, ja sit siinä kaksi tyyppiä, tai tämmönen Arttu äitinsä kanssa, pysäytti mut ja pyysi syömään. Sitten mä menin syömään ja sitten tämä Arttu, tämmöinen 50-vuotias mies, kertoi, että Joroisissa on pari päivän päästä triathlon tapahtumaan. Että siellä on semmoinen pikakisa. Taisi sanoa, että osallistu säkin ihan vitsil sanoi sen. Ja mä olin silleen, että ei hitto, että mähän tuun tonne. Ja sitten mä tulin ja sitten se... Niin ei tiennyt, että kuka tämä sekopäivä, niin tuli nyt kyllä. niin tämä Artun perhe sitten auttoi mua kaikessa, että se lainasi omaa pyöräänsä. Se oli semmoinen Valtran pyörä, minkä traktorin ostajat saa kylkiäisenä. Kun Valtrahan ei valmista pyöriä, ne valmistaa traktoreita ja sitten tämmöisiä mainospyöriä tulee kylkiäisenä. Nice. Ja se oli sitten semmoinen kolmivaihteinen tuommoinen antiikki mainospyörä. Okay. Ja kaikilla muilla oli tietenkin ihan triathlon pyörät tai maantiepyörät, missä on joku 27 vaihdetta. Wow. Niin mulla on sitten vähän huonommat varusteet ja uintiosuudellakin mulla oli uimashortsit, kun melkein kaikilla oli märkä puku, mikä vähän niin kuin kelluttaa ja pitää lämpimänä. Niin siinäkin annoin vähän etumatkaa, mutta silti ihan hyvin mä pärjäsin. Kuntoluokassa mä olin 67, siinä oli 108, kuitenkin 41 ihmistä jäi taakse. Niin, ja sitten sä et mitenkään valmistautunut tuohon. Joo. Silleen, että okei, tuolla on tuollainen tapahtuma, voisi käydä. Vähän niin kuin jotkut menee festareille. Tuolla on festareille, niin, joo, niin. Mennään. Joo, että triathlonhan on yleensä semmoinen, että siihen oikeasti valmistaudutaan tosi hyvin. Mm. Et saatoin olla just koko tapahtuma ainoa, joka on sille ihan extempore edellistä, kaksi päivää aiemmin päättänyt, että tulee sinne. Ihan sairasta. Oletko sä miettinyt, että meet sä ensi vuonna? Tai... No kyllä mä haluan kokeilla sille, että on kunnon varusteet, että kuinka paljon nopeammin pystyy niin kuin selviytymään siitä. Siis tuo on äijä laji. Jengi menee salille ja tiedätkö, niin kuin, no, pumppaa, tiedätkö, haukkaa ja niin edelleen. Toi on niin kuin äijä laji. Joo, toi on, niin kuin, se on niin kuin, missä mä haluaisin ehkä kehittyä muidenkin urheilulajien lisäksi. Se, että pystyy niin kuin uimaan, juokseen, pyöräilemään niin kuin nopeasti. Pärjää siinä vielä, kun ne on oikeasti hyödyllisiä juttuja. Kun ihminen yrittää olla luoti, mikä ammutaan, niin se on, that's what it is. Niin. Sä vaan juokset, sä vaan uit ja sä vaan niin kuin ajatti, että sä et mieti mitään. Mitä ajatuksia sul kävi siinä päässä läpi, kun sä olit tollasessa? No, siis ainahan mä menen semmoiseen kilpailumoodiin, mä oon silleen, että no niin. Let's go. Että mä lähden aina tavoittelemaan tietenkin maailmanennätystä. Sitten sen jälkeen, mulla on lista, maailmanennätys, ylivoimainen voitto. Jos ei sitä, niin voitto. Sitten sen jälkeen ehkä, jos ei voitto, niin sitten, no ei mua kiinnosta palkintopallisijoituksia. Sitten ehkä pitäisi olla niin kuin viimeinen, että sensaatiomaisesti viimeinen. Vähän niin kuin olympialla, ja siis joskus on nämä, jotka on ihan viimeisiä, niin ne, on niin kuin, ne muistetaan. Se vika, se vika on silleen, like never give up, tai silleen, että en ainakaan lopeta. Niin, niin. Että ihan sama, mitä tapahtuu. Joo, joo. Ja sitten jos sekään ei onnistu, niin sitten vaan ihan se, että selvii hengissä se loppuun asti. Niin mulla on tommoinen lista aina kilpailuissa, mitä mä lähden tavoittelemaan. Ainahan pitää lähteä sitä voittoa tavoittelemaan, mutta eihän... Kyllä mä tiesin, että ei tässä varmaan rahkeet riitä, mutta mä lähdin niin, kuin niin täysin kuin pystyy. Ja... Ei, mutta tuo on tosi hyvä, että sä ajattelet niin kuin, että maailman ennätystä, koska mä en ikinä sä ajattele. Mun aivokapasiteetti, mun motivaatiokapasiteetti ei riitä siihen, että mä ajattelisin, että hei, mä haluan olla maailman paras tässä, ihan sama mikä se on. Mutta toi on yksi semmoinen asia, minkä mä opin tässä, että, niin kuin, että pitää vähän niin kuin... haippaa itteensä niin kuin äärimmäisyyteen. Joo, mä... Se ei maksa mitään. Joo, kyllä mä tiedostan sen, että ei ehkä edellytyksiä ole maailmanennätyksiä, mutta mä kuitenkin yritän niin korkealle kuin mahdollista tehdä jonkun sensaation, koska sitten loppujen lopuksi
noissakin oli se, että hyvät pääs maaliin, koska kuitenkin Eukon kannossa, että mäkin oli 25 kilsaa kävellyt sinne paikkaan ja triathlon kisassa 1200 kilometriä kävellyt sinne siihen pisteeseen asti. Niin se, että kuitenkin loppujen lopuksi pärjäsi ihan ok ja pääs maaliin, oli sitten kuitenkin sekin iso saavutus. Ja toikin, että toi tollanen tavoitteiden asettaminen ja että et sä haluat olla maailman paras jossain asiassa, joo, niin toi ei ole vaan mikä näkyy urheilusuorituksessa, mutta se näkyy myös sun muissa suorituksissa, mitä sä teet. Joo, olkoon se niinku kuvaus, mä haluan ottaa maailman parhaan kuvan. Vaikka sä tiedostat, että et mä en ole mikään maailman huippuluokka tai top 10 tai top 100 tai top 1000. Mutta niin, se, että sä haluut mennä ja sinne niin kuin pistää sen. Joo, toi, se ajattelutapa vie pitkälle. Se vie tosi pitkälle. Ja joku päivä sä oot yhtäkkiä silleen, hups, mä oon jo täällä. Joo, se sitten riippuu, että missä asiassa. Mutta mä tiedän, että tää on niin kuin ainoa ajattelutapa, mikä vie niin kuin sinne mun unelmiin. Et mun mielestä ei siinä menetä mitään, jos lähtee tuolla. Silloin, kun lukion jälkeen mäkin itse asiassa eka opiskelin niin kuin lääketiedettä, mutta mä jätin sen. Suomessa? Joo. Mä olin 2,5 vuotta lääkiksessä. Niin mä olin silloinkin, kun mä luin pääsykokeisiin, mulla oli semmoinen ajattelutapa, että mä meen sinne. Mm. Että niin kuin mikään ei niin kuin pysäytä mua. Että mä en antanut mun mielessä yhtään niin kuin epäilyksille valtaa. Mä en miettinyt yhtään mun kilpailijoita, mä en miettinyt yhtään sitä, että mitä jos mä en pääse. Mä ajattelin, että mä elän sitä todellisuutta, että mä meen sinne sisälle, mä pääsen. Mm. Että vasta siinä vaiheessa, kun tulee tulokset, jotka sanoo, että en päässyt, niin sit mä ehkä mietin, että okei, en mä nyt päässyt. Mm. Mutta mun tavoite kaikessa on yleensä se, että mä ihan minimaalisen määrän käytä energiaa mihinkään tommosia, niin kuin tommosia negatiivisia tai tommosia niin kuin epäonnistumisen ajattelemiseen. Et mä ajattelen, se on turhaa. Niin se, ei se, on, se on turhaa. Et mä ajattelen, että pitää aina, niin kuin tässä triathlonkin saa esimerkkinä käyttää, havitella just jotain niin kuin maailman ennätyksiä tai voittoa. Koska sitten siinä kisassa huomaa sitten, että okei, et ei se nyt onnistu. Mutta ei sitä niinku, ei se haittaa, että yrittää niinku, et siinä keho ja kaikki mä huomaan, että mä saan ehkä vielä paremman tuloksen kuin jos yrittäis vaan päästä maaliin. Et niin ja sit se, jotenkin, että sä hoet itsellesi, että en mä pysty tehdä tätä ja sä teet sitä, niin kyllä se isompi todennäköisyys on, että sä et tee sitä. Mutta jos sä ajattelet siinä samalla, vaikka sä et pysty, että hei, kyllä ei, mä voin olla vielä ykkönen, tiedätkö? Niin, tai silleen niin ylipuhut, ja sitten okei, sitten se vaihde menee vitosesta neloseen. Okei, no mutta mä voitan ylivoimaisesti nämä, mä en ehkä niin, saa. Niin, niin. Sitten okei, vaihde menee kolmoseen, niin, mutta niin, silti, tiedätkö, niin, jos sä olisit jo siinä niin kuin käsijarruvaiheessa, sä jarrutat jo siinä, kun sä mietit silleen, että en mä tiedä, pystyykö mä tehdä tota mun nilkkaa sattuu tai what not. Tietenkin on hyvä kuunnella joskus sun keho, mutta toi mindset on that's gold, man. That's gold. Mä luulen, että se niinku saa, tai sen ansiosta sain sitten enemmän irti itsestäni noissakin kisoissa. Ja elämässä ylipäätänsä, jos sä käytät tota ajattelutapaa. Joo. Mä en oikeastaan eka kertaa, tai siis onhan sitä kuullut telkkarissa, mutta sitten se on eri asia, kun näkee niin kuin oikeasti ihmisen, joka sanoo tolleen. Mä lähtin jonnekin Lappeen, alkaa kävellä, tuolla on kisa, mä menen sinne, tuolla syödään sirkkoja, mä menen syömään sirkkoja, tiedätkö? Tuolla on triathlon, okei, mulla ei pyörää, mulla ei lenkkareita, mulla ei uintivarusteita, mutta mä haluan tehdä, niin kuin, toi itsessään, toi on semmoinen tarina, tiedätkö, niin kuin, ihan sama, mikä se lopputulos on, mutta se, että jollain on niinku tollaiset ajatukset ja sä niinku oikeasti itse uskot siihen, niinku, se on mun mielestä niinku tosi, tosi vaikuttavaa ja inspiroivaa. Ja mä niinku sain tässä energiaa ja oikeasti opin niinku uudella tavalla niinku ajatella asioita. Tästä lähtien mä pyrin siihen. Mä tiedän, että mä en pysty aina tehdä sitä. Niin. Mä pyrin siihen, että kun mä teen jonkun asian, mä teen sen maailman parhaalla tavalla, tietsä. Joo. Mä benchmarkkaan muut, tietsä. Joo, yeah, guys, follow me, tietsä. I do this way. Seuraakaa. Joo. This is the lead. Niin, nyt kun sä tuon mainitsit, niin mä itsekin tajusin, että nyt kun on muita projekteja tehnyt, niin tuli mieleen tosta tosiaan, että mä yleensä olen kans kattonut, että ketkä on ne maailman parhaat. Ja mä oon miettinyt, että okei, että mä pystyn tonne.
Että toi on se tapa, miten niin kuin pitää mun mielestä tehdä juttuja. Ja en mä varmaan olisi niin kuin mansikasio niin Suomen mestaruuttakaan ehkä voi. Jos mä en, koska suuri osa näistä muista kävelijöistä ei varmaan ollenkaan edes lähde tämmöisiä hullutuksia. Kun ne ajattelee, että se on jo tarpeeksi, että kävelee niin kuin Suomen läpi. Mutta mä ajattelin, kun mulla on vähän se paha piirre, että mulla on niin kuin iso nälkä. Tämmöisille, että mulla on iso nälkä niinku menestykselle, tämmöiselle niinku kokemuksille ja niinku tehdä jotain ihan hitohullua ja viedä se yli. Niin mä ajattelin, että olisi vielä hito uskomaton, että voittaa joku mestaruus niinku kävelyn varrella. Mm. Että monille se, että jo kävelee Suomen läpi, se olisi on niinku ihan silleen, tai monille sekin, että on vaikka päässyt lääkikseen, on semmoinen, että että sun elämä on complete, mutta mulle mä jotenkin näin senkin, että se on semmoinen ponnistuslauta vasta mulle niin kuin elämää, että no nyt kun tämä aihe tuli, niin ehkä lyhyesti sanoin, että motiivina oli enimmäkseen se, että sieltä olisi saanut hyvän palkan ja turvallisen tulevaisuuden. Se oli se niin kuin pääjuttu, kun mulla oli isoja unelmia, mutta mä en tiennyt mitä ne on, sen takia mä menin sinne ja sen takia sitten mä lähdin pois, koska mä tajusin, että pitää tehdä elämässä oikeasti semmoisia tärkeitä juttuja, että niinku ei kukaan noista ihmisistä, jotka on niinku luonut semmoisen elämän, missä ne on toteuttanut omia unelmia isosti, että ei ne ole niinku seurannut mitään niiden, tai niillä ei ole ollut B-suunnitelmia. Joo. Että niillä on ollut se yksi suunnitelma, se plan A, ja ne on niinku sen... Ja käyttänyt kaikki energiaa siihen, eikä miettinyt, että no jos toi ei toimi, ei niillä ole torkkui. Joo. Tiedätkö, me meinaa, torkku on B-suunnitelma. Mitä jos mä otan vielä 10 minuuttia, nukun tässä, niin just, ja sitten B-suunnitelma A, lenkki meni ohi A, venyttely meni ohi A, suihku meni ohi A, hampaiden pesu meni ohi, tiedätkö? Niin. Ja sitten sä huomaat, että asiat ei olekaan niin hyvin, miten ne voisi olla. Niin, toi oli se niin kuin, syy, minkä takia mä lähdin, kun mä tajusin, että ei lääkissä ole mun suunnitelma A, se on vaan semmoinen, niin kuin, joka antaa turvaa tulevaisuudessa. Mä tajusin, että mun pitää vaan lähteä niin kuin, pistää niin kuin all in ja täysillä sitten pyrkin niihin mun suurempiin unelmiin. Tuosta voisi tehdä ihan toisen podcastin, missä puhuu, että miksi sä lähdet lääkissäsi pois. Mutta mä luulen, että mä haluan niinku kiteyttää tämän homman. Me ollaan yritetty lopettaa tässä monta kertaa, mutta jäbä puskee läpi. Sä et halua lopettaa siihen, tiedätkö? Constant team. Tähän loppuun. Tässä on niin paljon asioita, mutta sä oot nähnyt nykynuorison tai nykyyhteiskunnan. Mitä sä luulet? Jos sä saisit sanoa kaikille jotain, mitä sä haluaisit sanoa? Sen ei tarvitse olla pitkää ja isoa, se voi olla ihan pienikin asia, tietysti. Ja me saatiin tosi paljon tästä irti jo. Kävelkää enemmän. Sen mä haluan sanoa. Tämä on sairas äijä. Ihmiset istuu kukaan nykyään. Kävelkää enemmän. Pistä ajatukset käyntiin. Me ei pitäisi tehdä kävelypodcast, tiedätkö, kävellään siitä. Toi on ihan totta. Pistät sun dronen, tiedätkö, liikkumaan ja sit kävellään. Ehdottomasti. Keksikää joku semmoinen softa, että se drone seuraisi meitä silleen tietyn etäisyyden. Semmoisia on jo. Varmasti on. Mutta tosiaan ihmiset istuu ihan liikaa. Et kävely pistää ajatukset niinku liikkeelle. Ihmiset kuulee niiden intuition paremmin. Kävelkää. Listen to the man. Ja tiedätkö, 11 viikkoa, mä sanon koko ajan kuukausi, mutta 11 viikkoa, se mitä sä oot tehnyt, niin monet ihmiset ei esteessä niiden elämän aikana. Mä oon kantanut eukoa, en mä oon syönyt noin paljon mansikoita tai itikoita tai edes vetänyt rajatta, niin. Joten tietsä, you're a crazy person, man. And I mean it by good way, tietsä. Sä motivoit mua tosi paljon ja vitsi, meidän pitää tehdä lisää podcasteja. Tehdään ehdottomasti mun matskuun, mistä puhuu. Joo, mä huomaan. Mä yritän pysäyttää sua, mut sulla vaan jatkuu. Mut hei, hyvät naiset ja herrat, Christian, my man, käykää seuraa ihmeessä Instagramissa ja kirjoittakaa tonne alas, mitä mieltä olette tästä asiasta, kuin hullu tää kaveri on. Ja sen jälkeen perseet ylös sieltä niin
penkeiltä kävelemään perhana. Tiedätkö mitä, mun pitää tehdä semmonen outro, missä kävelet. Tiedätkö? Semmonen outro, vähän niin kuin intro, sitten on outro, missä kävelet. Mä seuraan sua vaan. Totta, mut hei, joo. Kiitos, että tulit tähän lyhyellä varoitusajalla. Ja me tehdään näitä lisää. Kyllä. Moikka. Kävelkää. Kävelkää. Isot kiitokset Kristianille, että tulit tähän podcastiin kertoa näistä tarinoista, ja mä oon ihan supermotivoitunut ja ihailen kovasti sun ajattelutapaa. Ehkä joku päivä pitää alkaa treenata ja ajatella samalla tavalla kuin Kristian, niin pystyy tehdä tällaisia hulluja asioita hullui hyvällä tavalla. Hei, mä haluan kiittää teitä kaikkia, jotka olette pysynyt lojaaleina, katsotte mun matskuun. Hei, jos te tykkäätte tässä matskussa, niin pistäkää thumbs upiin, niin meitsikin tietää, että mikä toimii, mikä ei. Ja kommentoikaa ihmeessä, mä pyrin vastaamaan niihin kommentteihin parhaan mukaan. Kiitos!